Kuviin kyllästynyt papukaija. Siitä on melkein tarkalleen 3 kuukautta, kun papukaija sulki silmänsä. Eikä hän ole niitä sen koomin avannut. Ei, vaikka muut ovat kuinka houkutelleet ja maanitelleet. Mutta mikä ihme sai papukaijan tekemään moisen päätöksen ja sulkemaan silmänsä koko maailmalta? Palataanpa ajassa hieman taaksepäin, nimittäin aikaan, jolloin papukaija vielä piti silmiään auki. Tarinamme papukaija oli aivan normaali, tuiki tavallinen papukaija, joka nautti sellaisista asioista, joista papukaijat yleensäkin nauttivat. Ötököiden syömisestä, ihmisten puheiden toistamisesta sekä sulkien sukimisesta. Ainoastaan yksi asia erotti papukaijan muista papukaijoista, nimittäin lumiukkojen tekeminen. Papukaijan vanhemmat olivat muuttaneet Suomeen papukaijan ollessa pieni, ja papukaija olikin ihastunut lumeen, jota hänen kotimaassaan ei ollut koskaan saatavilla. Eräänä kirpeänä talviaamuna papukaija pyöritteli lumessa hirvittävän isoa ja pelottavaa monsteria. Papukaija oli päättänyt rakentaa lumimonsterin kotinsa etupihalle ja pelästyttää isosiskonsa Herneraijan. Monsteri jatkoi kasvamistaan papukaijan osaavissa käsissä ja kohosi melkein taivaisiin. Sillä oli iso nenä, torahampaat, isot sormet ja jättiläsmäiset varpaat. Hernerraija varmasti pelästyy, kun näkee tämän, tuumi papukaija. Monsteri oli niin pelottavan ja ihailua herättävän näköinen, että papukaija päätti hakea kännykkänsä ja napata luomuksestaan ja itsestään kuvan. Papukaija oli juuri luonut itselleen tilin Nokkakirja-nimiseen nettisivuun, johon papukaijat laittoivat kuvia itsestään ja elämästään. Lumiukkokuva olisi papukaijan ihka ensimmäinen postaus nettisivulla. Naps, kuului kamerasta, ja pian kuva olikin jo jaettu netissä. Papukaijan puhelin alkoi piippailla merkkinä siitä, että juuri laitettuun kuvaan oli tullut kommentteja. Papukaija avasi iloisena kännykkänsä, mutta pettyi pahasti. Kuvaan tulleet kommentit eivät olleet papukaijan kavereilta, vaan monilta vierailta ihmisiltä. Vähän noloa. Kuka ottaa selfieitä lumiukon kanssa? Näytät joltain kummajaiselta. Papukaijan puhelin jatkoi vain piippamista ja ikävien viestin virralle ei näkynyt loppua. Papukaija ei tajunnut, miten ventovieraat halusivat kommentoida hänen kuvansa. Eivät he edes tunteneet häntä. Pian ystäviltäkin tuli viestiä, että miksi ihmeessä papukaija oli mennyt julkaisemaan niin oudon kuvan itsestään. Olisi mieluummin ottanut kaverikuvan vaikka koiran tai kissan kanssa. Miksi ihmeessä lumiukon? Ja vielä niin oudon näköisen lumiukon. Papukaijaa alkoi harmittaa. Hänen mielestään hauska ja hieno kuva oli ymmärretty aivan väärin. Hän ei halunnut enää ikinä laittaa yhtään kuvaa itsestään minnekään, eikä nähdä oudon näköistä naamansa enää missään. Niinpä hän päätti sulkea silmänsä ikuisiksi ajoiksi. Silloin hänen ei tarvitsisi koskaan enää lukea tyhmiä kommentteja muilta, jotka eivät tajunneet, kuinka siistejä lumiukot olivat.